No niin, moikka taas kaikille. Muistakaa tilata tässä kanava ja laittaa se tykkäys tälle videolle, koska tässä videossa me pelataan vähän tätä eventti sekä että normi. Sen kunniaksi kannattaa laittaa se tykkäys ja tilata kanavaa. En varmaan voitais. Ja jos sen verran mitä tulee tykkäyksiä, sen verran mitä tulee tilaajia, sen verran mitä tulee kommentteja, niin sen verran tulee voittojakin. Eli muista laittaa tykkäys ja tilata kanava. Katsotaan nyt sit miten tää menee. Yritetään ainakin selvittää eka matsi. Miks tää ei lyönny? Lyöks joku maa? Haluuks joku oikeesti mä lyön niitä? Menkää pois. Väistellään näitä laasereita sekä että näitä blokkeja. Hää? Miten me kuoltiin tosta Miten mä kuolin tosta ekaa, vaikka mä en edes... Toi ei hyppää. Leijonan luola Suomi. Maanantaina 9:00 Nelosella ja Ruudussa. Voisiko tää painaa sen? Älkää välittäkö tosta. Mä nyt en jaksa laittaa mitään tohon. Tehtäisikö semmonen juttu, että me ostettais tää? No ei Kiina, no ei. Olisiko shopissa nyt ilmasta spinni? Joo, palataan ihan just tähän asiaan, kun mennään taas tuosta spinnasta sitten. No niin, sit taas jatketaan, toivottavasti tulee jotain hyvää täältä. Ennäs tulisi legetä spessu. Tuu ei tuu. No tää mulla on jo. Tämä multa löytyy jo. Melkein saadaan epic pyörä. Pitäisikö spinnata joku? Mennään taas takaisin matsiin. Otetaan tästä ensin tästä kivaa 20 gemiä. Noin, nyt ne on siitä. Sitten voitaisiin mennä taas uudestaan tänne jatkelee pelailuun. Ettei vaan nyt hävitä tai jäädä jälkeen videosta. Eli vissi tää, jos mä katson oikein, että tää tulee ensin, sit tulee Razer, sit oliks se, että tulee Block Dash Endless. Jos mä pääsen finaaliroundille, se on Block Dash Endless, niin siinä varmaan mä oon oikeesti sitten Block Dash Endlessissä todella hyvä. Mä oon Block Dashissa hyvä, paitsi tässä mä en oo hirveen hyvä, kun tulee laaserit, se on kaikilla vähän vaikeet. En sitten sano, että olis kaikilla vaikeet, jos olisi sulle se olisi helppoa. En tarkoita sitä, mutta se on mulla ainakin itse. On vaikea. Yritetään nyt selviä. Jes hyi, mä sain kähin, että mä olisin oikeasti osunut tohon laaseriin. Mut en osunut onneksi. Vaan päästiin jatkoon. Tuleeko, eli nyt taitaa tulla Laser Tracer niin kuin mä arvasin, koska mä katoin jo siitä. Jos ette tiedä, niin kattokaa siitä eventistä, mihin mä menin, niin siinä voitte paussaa video, jos ette nyt jaksa mennä kesken kaiken video sinne. Lyödään okei. Dap. Siinä oli nyrkkeilijä, mutta me lyödään nyrkkeilijää. Eli lyödään supersankaria mukaan. Ja sä tunnut tänne mulle. Toivottavasti me päästään tonne finaaliroundille. Että ei tarvita... No niin, me päästiin finaaliroundille. Nyt oliks se, että me päästään Block Dash Endlessin pari. Ja toivottavasti me muuten voitetaan se. Jos mä voitan sen, jos sä oot nyt tilannut kanavaa ja tykännyt, niin tehdäänkö sopimus? Jos mä nyt voitan, sä tilaat tän kanavaa ja tykkäät ja kommentoit. Se on sopimus. Eli jos mä nyt voitan, muista tilata tää kanava ja tykätä ja kommentoida. Se on sopimus. Muista se. Mut irti. Älä yritä mua.
Mä lyön sua muuten. Aha, molemmat löi toisiaan. Moi nyrkkeilijät, näytä kyllä oikein hirveän nyrkkeille. Toi ei kyllä näyttänyt oikein. Sitten nää jotkut edes saa näitä skinejä. Älkää nyt jaksa kun potkii mua koko ajan. Ei ihan osuttu. Mä nyt nopeana heittelen sitä banaanaa. Me taidettiin jopa osua tuohon. En oo varma muuten osuttiinko me siihen. Nähä, alkaa ottaa mua vastaan itse. Noin, lyödään noin 12. Noin, ja me selvitään siitä. Sen lyönti ei oikein meni ihan putkeen, mitä se yritti. Nää nyt täältä. Nyt vaan toivotaan, että me voitetaan. Pääasia on se, että me voitettais, koska jos me voitetaan, se on sovinto. Sä tilaat kanavan ja tykkäät. Onko selvä? Nyt se on sovinto. Elikkä mä en nyt oikein ehtinyt voittamaan tätä peliä. Nyt tulee tämän päivän. Ja tiedoksi vaan, perjantaina ei ole tulossa video, eikä lauantaina, koska mä oon menossa mökille tiedoksi. Niin sunnuntaina sit tulee taas videoita. Shortsia ja edittei saattaa tulla, mutta kokonaisia videoita ei ole tulossa. Muistakaa, perjantaina sekä että lauantaina ei ole luvassa videoita. Se on vähän se harmi puoli, mutta on luvassa kyllä shortseja, sen mä voin sanoa kyllä. Otetaan tosta nyt vähän ja mennään päivän viimeiseen matsiin pelaa. Ja tosiaan koulun jälkeen ei oo tulos video, koska mä en halua. Mutta nyt mennään päivän viimeiseen peliin. Ja tässä vaiheessa muista laittaa se. Aha, meidän piti mennä tänne. Mutta tässä vaiheessa kannattaa laittaa se tykkäys ja kommentoida ja tilata kanavaa. Ja jos nyt mä voitan, sä teet ne kaikki 3, tai sit sä voit tehdä nyt ne. Mut paras asia on se, että nyt sä laitat ne tykkäykset sekä että tilaat kanavan. Tai sit jos mä voitan, niin sit mä ainakin toivon, että sä laitat ne tykkäykset ja tilaat kanavaa ja kommentoit. Joo, toivottavasti tää päivän viimeinen matsi menee hyvin. Päivän päivän viimeinen video sekä että 2 päivän viimeinen video päättyy tän matsin jälkeen tosiaan, jos sitten enää tulos. Jos mä tää eka matsi hävitään, se on sitten taas tässä. Yritetään nyt vaan lyödä. Yritetään ainakin osua. No, tää ei nyt laita sitä nyrkkiä, mutta me istutaan vähän laasereita. Kui jees, mä selvisin hekasta. Siis miten tässä sopa? Tiedän, musta tuntuu, että aina ekoismappeissa, tämmöisissä mapeissa just niinku tippuu niinku sitä porukkaa enemmän mitä oikeesti. Sitten tulis laser traceri. Toivottavasti me pääsään tästäkin jatkoon. Koska muuten jos ei päästä, niin tässä on se video. Laita tässä kohtaa nyt se tykkäys ja tilaa kanavaa ja kommentoi. Ja toivotaan, että mä sitten vaan saan sen voitonkin samalla, jos sä oot tykännyt ja tilannut kanavan. Mutta jostain siis laita tätä nyrkkiemotea päälle. Aika useilla täällä on toi Battlebassin toi rennas emote, mutta mitä ne tekee sillä? Mitä mun mielestä siinä ei ole mitään hienoa edes, mutta no. Yritetään nyt saada vähän sitä porukkaa vaan tippumaan. Siis lähetääkö te? Tuli ihan milliset me oltais hävitty. Nyt me sitten ollaan päivän viimeisen mapin
parissa. Ja se on nimenomaan Blogilla Senders, missä mä oonkin hyvä. Ja nyt vaan sitten toivotaan, että mä voitan videon loppuun kunniaksi. Ja nyt onneksi tässä toimii nyt taas se nyrkki. Mutta nyt ihmeessä laittakaa se tykkäys ja tilaa ja kommentoi. Koska sitten me voidaan varmaan voittaakin ihan hyvin. Tulepas nyt. Ei, älä tuu sieltä. Älä tuu, please. Mene laaseri. Menkää laaseri. Menkää please laaseri. Toivon, että menisitte vaan laaseriin. Tiputtaudutte. Lyödään Tulkaa. Tipu. Tippukaa vähän nyt enemmän porukkaa. Eihän me nyt tähän voi laittaa tässä videossa näin paljon aikaa, että vaan siinä yritätte. Tippukaa nyt. Tippukaa. Ei. Mut jos sä tykkäsit tämän päivän videosta, ja tiedoksi mä sanoin kyllä, että ei tuu 2 päivää video, koska mä mökille. Sieltä tulee matkailu taas shortsia. Ja tilaa kanava ja tykkää videosta. Ja kommentois. Se olisi sitten 2 päivän, tai siis 3 päivän päässä sitten seuraavassa videossa. Moro, tykkää ja tilaa.